Tervehdys arvoisat katsojat. Sehän olisi ajeluliven aika ja Lialahti tänään ajeluna, Lialahti siis, ja lähdemme liikkeelle täältä Niemenrannasta, minne jokunen talo on valmistunut. Ja tosiaan mulla on tarkoitus tehdä näitä ajelulivejä sitten varmaan joku 30 noin alkuun eri puolilla, mutta ei mitään semmoista, että lähtisin vartavasti jonnekin paikkakunnan kuvaan, koska se on vähän turhan kallista, mutta aina kun jossain liikkuu, niin. Tässä on tämä Niemenrannan S-Market ja tuonne tulee lisää taloja. Mutta ennen kuin menemme tuohon Lialahteen, niin kierretäänpä tosta myöskin Lentävänniemen kautta. Niin tulee se samalla vaivalla otettua. Ja kuten huomaatte, jonkun verran tätä kiskoa on tänne tullut. Ratikkakiskoa. Eli Lentävänniemi, mikä on tämän tänne tulevan raitiovaunulinjan päätepysäkki. Vuoden alusta pitäisi alkaa säännöllisesti liikennöimään. Mikähän takia? No niin. Saatiin se linja-auto eteen, eli Nysse. No, tämä on ihan normisetti. Eli siinä vasemmalla on toi Lentävänniemen ostoskeskus, mikä varmaan kyllä jää jossain vaiheessa purkutöiden alle, uskoisin näin, että siihen rakennetaan jotain uutta ja hienoa tilaa. Eli Lentävänniemi. Ja tossa suoraan tuossa edessä on toi ratikan päätepysäkki, minkä toki olen kuvannut jo shorts-videona. Ja tästä sitten mennäänpä ihan kulkureittien mukaisesti. Siinä on ainakin toistaiseksi vielä K-kauppa ja tähän on tullut tää lounaskahvila. 10 euron hintaisesti saa lounasta ja sitten tässä on ravintola Carlos, mutta jotenkin tuntuu, että siinä on aina ovi kiinni. Ja lukisin suljettu nytkin. Olisiko lopettanut? Jos joku arvoisa katsoja tietää, niin voi kommentoida mikä on Carlosin tilalle. Siellähän tuli joskus käytyä sitä nyrkkeilykonetta lyömässä jokunen kerta. Joo. Eli siinä oli Lentävänniemi noin niin kuin ostoskeskuksen linjoilta. Edessä Lentävänniemen koulu. Joku ajatus mulla oli, että nämä liikennevalojutut editois, mutta en mä nyt tiedä sitten, että onko se sen arvosta. Että tästähän voi sitten aina päätellä kauan, kun joutuu liikennevaloissa seisomaan. Eli vasemmalla siis Niemenranta ja sieltähän me lähdimme liikenteeseen. Omalla tavallaan tää on hyvä päivä tänään ajella, kun on lauantai-päivä, niin. Ei ole tätä liikennettä. No, kello alkaa olla kyllä sen verran paljon, että tämähän alkaa vilkastua.
Syksyinen aurinko hellii meitä tällä matkalla. Toivottavasti ei helli niin paljon, että vaikeuttaa kuvaamista. Eli pieni helliminen on kiva, mutta liian raju ote auringollakaan ei ole tänään hyväksi. Joskus se on ihan kiva silloin kun ottaa aurinkoa, mutta näin ajelulivessä se on joskus vähän oma hommansa. Siinä on Tepoil huoltoasema. 1699 olisi bensa tänään. Nyt on tällä, siis sanotaanko näissä ajeluliveissä ja muuten, tai nyt ajeluliveissä, mutta näin syksyn myötä huomannut, että aika useasti autot melkein ajavat eteen risteyksissä. Eli tää on mielenkiintoinen, minkä takia sitä pitää se nokka työntää niin pitkälle. Eikä tarkoita pelkästään äskeistä autoa, vaan jotenkin se on nyt taas semmonen joku uusi linja tässä autoilussa, että täytyy aina päästä eteen. Oikealla on Lielahden ostoskeskus. Siellä on kaiken näköistä Prismaa ja Hesburgeria ja Mustia ja Mirriä ja niin edespäin. Eli lenkki nyt siitä sitten edestä. Suoraan tuossa edessä on Gigantti. Ja tässä on tämä Prisma, jonka tuo toisessa päässä on se Lielahti-keskus. Mutta sama rakennushan se sinänsä on, että sen kummallisempaa. Tästä vasemmalle R-kioskin edestä. Joo, kyllä sen huomaa, että liikenne alkaa lisääntyä, kun kello menee pitemmälle. Mutta ei kai se tässä haittaa mitään. Farkkumaailma R-kioski. Ja tuo liikennerakennus tossa on vähän sellainen, että kuinkahan kauan se on Mehiläinen siinä nyt oleva Eurokangas, mutta kuinka kauan sitten on toiminnassa enää. Jotenkin se tuntuu, että se on hiipumassa. Mutta en mä näistä tiedä. Edessä on Tokmannin liiketila. Eli Tokmannin kauppa oli siinä. Ja nyt menemme tästä Lidl City Marketin linjalta. Oikealla on toi Kruunukaluste. Sitä mä oon joskus ihmetellyt, että miten se on edelleen toiminnassa, mutta ilmeisesti joku sieltä hakee huonekaluja. Ei kai siinä sen ihmeellisempää ole. Niin. Oikealla on Lidl, vasemmalla Tokmanni. Sitten sen jälkeen oikealla on Hesburger sekä City Marken. Vasemmalla puolella Stadium Outlet ja sitten Jysk. Ja sitten tällä Sittarin kohdalla tuossa vasemmalla on toi Tapolan makkaratehdas. Eli siellä vielä mustaa makkaraa valmistetaan. Tehtaan myymälä on siinä. Ja noin. Sitten meillä on siinä sen jälkeen vasemmalla löytöteksi. Ja tässä on sitten McDonald's. Sitten on joku kierrätyskeskus. Ja Luhta Outletti on tuossa vasemmalla. Tuossa oikealla puolella on sitten öljypiste ja kirpputoria ja tämmöstä juttua.
Niin, tuon kauppakeskuksen nimihän taitaa olla Like. Eli Lialahti keskus, kuten taisin mainita. Mutta mä yritän välttää ajamasta edestakaisin, niin sen takia tää lenkki on tän muotoinen kuin se tänään on. Tossa on vasemmalla on Asko, Sotka ja tuolla on Minimani, mille olisi tarkoitus kierros tänään päättää, mutta katsotaan nyt. Tässä on KK Kuntosali, Pispalan Autot Oy, Masku, Autokorjaamo, tässä on muutama. Siinä on Postin piste. Charmia, onkohan se joku huonekalujuttu. Leos Leikkimaa on tuossa vasemmalla ja Vianor oikealla. Mikäs tommonen Ruoto mahtaa olla? Se taisi olla joku kalastuskauppa, joo. Rintajouppi, Saka. Ja tuolla on Fixus. Ja tosta eteenpäin siinä on autoasia, Automaa rengaspaikka ja sitten on katsastuskonttori. Tossa oli siis toi rengasmaa oikein. Joo, Jonnan kirppis on tuolla alhaalla. Tai en tiedä, no on se vähän alhaalla, jos tuosta katsoo. Depoil Express. Eli täältä nyt tämän muokatun tien kautta jatkamme kohta Lialahteen kohti. Tästä on lähtenyt se radanpätkä ja paljon muutakin. Tuolla näkyy toi Näsinsaari tuolla edessäpäin tai ainakin vilahti. Edessä, jos vasemmalle, no viistoon vasemmalle on Lialahden rautatieasema. Asemarakennushan toki vielä on, mutta itse asema ei ole toiminnassa. Pysähtyy siinä toki noita tavarajunia vai odottavat toisiinsa, mutta muutenhan se on down. Pienen tauon pidin tossa kuvaamisessa, kun oli niin pitkä toi valo. Mutta taas mennään. Pidä ikkuna auki, ettei toi... No tiedätte sen. Kamera kuumenee muuten. Tossa on oikealla tosiaan toi City Marketti, minkä ohi äsken menimmekin. Ja nyt tämä toinen suunta täältä. Olisiko nyt suosiolliset vihreät valot? Tässä on tää nestehuoltoasema. Näin. Ja sitten tästä vasemmalle. Tästähän saa hyvän kuvan tästä Lialahdesta. Prisma, Like, kauppakeskus ja Elixia ja Topma, niin näkyy tuolla alhaalla. Ja tässä on tosiaan tää mä just rupesin katsoa, että onko tässä enää sitä hampurilais American Dinneria, onko se tossa? En
tästä nyt ei näe. Kyllä siellä lukee joku diner tuolla. Ilmeisesti se on. Ja vasemmalla on siis tuo XXL ja Power kauppa. Levorannan autoliike. Länsiauto on vasemmalla ja kotikalustamo oikealla. Sun biili. Onkohan sekin joku auto, liikevä auto vuokraa? En tiedä. Tai siis myydäänkö autoja vai vuokrataanko? ST1 vasemmalla on Motonetti. Ja suoraan edessä Lielahden kruunu eli Veho. Tässä nyt ei välttämättä vilkkua olisi tarvinnut, mutta ei se nyt siinä paljon kulunutkaan. K-rauta on tossa. Tästä menemme vasemmalle. Nythän oli suosiollinen, tässä ei tule autoa. Eli oikealla on toi K-rauta. Ja vasemmalla Plantagen. Oliko se niin, että se Plantagen meni konkurssiin vai joutuiko se yritys saneeraukseen? Mutta ainakin piha on täynnä autoja, että ei se siihen ole ilmeisesti vaikuttanut mitään. Ja tästä sitten taas oikealle. Tässä on tää Axeli ja Starkin kauppa. Joo, eli jatkamme edelleen Lielahdessa. Tämähän on sinänsä aika laaja alue kaiken kaikkiaan. IKH on tossa ja sen takana on sitten toi Padelin pelupaikka. Padel Tampere on tuolla. Nyt sitten se vasta-aurinko tässä kohti, mutta eihän sille mitään voi. Toisin sanoen kauppakeskuksen puolelta tulemme täältä. Tässä on tämä sama ostoskeskus. Ja vasemmalla puolen on Lielahden koulu. Sehän vaihtuu samanaikaisesti, eli tästä on sitten menoa. Mielestäni aika kattavasti nyt tämä Lielahden alue tuli tässä kuvattua. Kaikkea ei toki saa videolle, eikä tarvitse saadakaan. Sitten saa tarkemman kuvan, kun itse kiertää tässä, mutta tässä on toi Minimani tuossa vasemmalla puolella ja oikealla puolella on sitten tuossa on Asko tuossa alhaalla ja tässä on sitten tää 157 paitakauppa, se on kyllä hyvä kieltämättä. Mutta alkaa ruuhkaa tässä olemaan kyllä pikkuhiljaa. Puuilo tässä on ja Veke-kauppa. Missähän tässä nyt heittäisi ympäri sitten, tossa varmaan. Mennään nyt ihan melkein perille saakka. Eli joo, tämmönen ajelu tällä kertaa. Muistakaa yläpeukut.